Tuli muutama tämmönen Trampsi hommattua. TEF 120A, eli 120 amperisia. Ihan näppärän näköisiä ainakin. Ja sopivan kokoisia, että ei ne ainakaan niinku koolla oo pilattuja. Tuo näkyy säädöt. 12.6 14.4. Ja tossa väillä on vielä tuo 13.8. Kokeillaan mitä sitä irtoaa. Saa 4 amperia näytti. Mutta ei se nyt täyttä lataakaan. Seitsemää viittä. Tässä on hyvät nämä balkit. Saa sitä 20-10, niin näkee suurin piirtein mitä tää lataa ja tää suhteellisen oikein se kyllä näyttääkin, kun ajattelee, että kun vertaa noihin palkkeihin. Semmonen laitos. Näitä nyt tulee pari puntoon, niin luulis kyllä riittävän nyt ainakin alkuun. Kun mä täällä on itellä nuo. Tuolla näkyy pari 105 105 amperista laturia, niin sitten on nämä vielä lisänä, niin pitäisi olla ainakin lataustehoa ihan riittävästi, jos tarvitsee joskus. Tosiaan kiitokset vaan Isotrykerille. Sen kauttahan näitä saa hommat. Ja hinta on ihan kohtuullinen tehoihin nähden. Jees, semmoista tällä kertaa. Joskus toisten lisää.